diskomuusika taktis, mille on tainud Eesti Eurovisioni helilooja hirmus sisali. Sellist rytmoilemist ei näe Europordist omast Philips televiisorist. Sitä suurempana kilpikonna jahidiskot. Voit hadrastada Frederiki Titanikin tahtis. Alati kui tuleb vastinen koleminen, voi pöydätä kokkospalja. Ja purat ja pärky, nyt se alkas. Kokkospall, kaik höikää. Kokkospall, purat ja pärky. Kokkospall, kaik höikää. Kokkospall. 1, 2, koli, 4, 1, 2, koli, 4. Poik yhdes koos. 1, 2, koli, 4. Nyt olemme lojuttanut Inglise Montipyytton ryhmä kalapatsuta se tatsut omaa diskoversiooni. Soome latikalla asemalla kasutamme lahtiskät. Taustamusiikaksi sopii hästi rockitähe Hanna Ekola, Kassoveel hoputi. Autakee kärtset, letkujotkut. Autakee, purat. Nyt 1, 2, poli, kaikki loppu. Poli, 4, 1, 2, stop. Stop. Hiljenty.